elektrisiteettiä käyttämällä oli partiovyöne kyennyt havahduttamaan vahdissa olleen henkilöstön. Eli molemmat nämä alukset olivat venäläisiä? Kyllä. Onko jostakin syystä sitten olemassa joku semmoinen erityinen syy, minkä takia nämä ovat nimenomaan, minkä takia venäläisellä aluksella käy justiin näin? No ei minulla ole sellaista tietoa, enkä rohkene arvailla, mikä voisi se syy olla, mutta voisi kai sanoa näin, että kun ei radiokutsuun kanavalla 16 alus vastaan, niin siellä on ehkäpä lyöty laimin näitä vahdinpitomääräyksiä. Eli siis Meri-VHF:n kanavalla ei ole ketään ollut edes kuuntelemassa? Näin saattaa tietysti olla. Toinen syy voi olla se, että tämä radio on rikki. Mitenkäs sitten olisi käynyt siinä tapauksessa, jos tämä alus olisi vielä ajanut sitten kivelle ja suuri osa teidän porukasta olisi ollut sitten tuolla Saaristomerellä? Siinä olisi ollut teillä vähän tekemistä, sanotaan nyt näin suomeksi. No jos näin olisi käynyt, niin tilannehan olisi ollut jokseenkin samantapainen kuin jokunen vuosi sitten, kun Transgermania ja tämä Puskupromu olivat yhtä aikaa onnettomuudessa. Ja nyt tässä Estonian tapauksessa Suomenlahden meripelastusalueen voimavaroja on siellä käytetty lähinnä sillä tavalla, että siellä on nämä Helsingin pelastuslaitoksen lekakomennuskunnat, Mediheli, Helsingin lentoryhmän helikopteri ja Suomenlahden merivartioston 2 vartiolaivaa. Ja jos olisi käynyt niin, että tämä toinen onnettomuus olisi tapahtunut samaan aikaan, niin sitten olisi Saaristomeren merivartioston meripelastuskeskuksen kanssa selvitetty se, että mitkä näistä meidän nyt hälytetyistä voimavaroista olisi suunnattu tähän tehtävään. Ja totta kai on selvää, että mahdollisesti nämä kaikki mainitsemani olisi sitten olleet tässä tehtävässä tällä meidän puolella. Pitää kuitenkin muistaa, että esimerkiksi meidän vartiolaivat ovat olleet tuolla onnettomuuspaikalla aikaisintaan puolen päivän aikaan. Että niillä ei ole välitöntä vaikutusta ollut tähän onnettomuuteen, Estonian onnettomuuteen, kun sen sijaan ne olivat varsin lähellä tätä toista. Mutta joka tapauksessa tilanne on semmoinen, että vähän niin kuin kalustosta, jos tulee pari onnettomuutta, iso onnettomuutta, vähän kalustosta on, niin kuin pohjoisessa sanotaan, nuusaa. No totta kai. Täytyy sanoa, että tällainen suuronnettomuus, mikä nyt on ollut kyseessä, niin eihän kalustoa ole koskaan liikaa. No palataan sitten takaisin tähän. Uppoaminen on järkyttänyt koko Suomea ja vähintään yhtä surulliset ovat tunnelmat Ruotsissa ja Virossa. Ainoastaan yksi sanoma poimittiin eetteristä ja Mayday Estonia ja list 20-30 degrees blackout ja sitten aluksen sijainti. Eli blackout tarkoittaa tässä, että koneet on pysähtyneet. Tuo Estonian suuronnettomuus on nostanut esiin kysymyksen, kuinka ihmiset hallitsevat itsensä tällaisissa onnettomuuksissa. Kuulemme tässä kotimaan katsauksessa myös asiantuntijoita pelastustöiden vaikeudesta ja suurten laivojen teknisestä rakenteesta. Ja heti alkuun menemme sinne, missä suru on suurin, eli Viroon. Aamun tunteina matkustajaluettelosta etsittiin tuttavien ja omaisten nimiä. Ja puhelimessa juuri nyt on Tallinnassa toimittaja Andres Raid. Mitkä ovat juuri nyt tunnelmat siellä Virossa? No tunnelma on yleensä aika surullinen ja on tullut aika paljon tietoja sitäkin vielä, että ravintolat, baarit, teatterit, elokuvateatterit ja muut ovat tänään jo suljettu. TV ja radio lähettää aina tämmöistä surullista musiikkia ja tietysti aina uutisia, mitä olemme saaneet tietää taas kaikista tapahtumista. Ja yleensä kyllä tunnen aika surullinen. Tietysti on myös suruliputus ja ihmiset ovat aina vähän niin kuin pois tolaltani ja kysyvät aina toinen toiselta, että mitä siis oikeastaan on tapahtunut. Kukaan edes täydellisesti ole vielä ymmärtänyt tai ei usko tämmöistä tapahtumaa vielä. Onko siellä Tallinnassa tai Virossa saatu riittävästi tietoa tämän onnettomuuden syistä? No surullinen on tietysti sekin, että sitä tietoa se tulee vain virallisten kanavien kautta ja se on aivan noin yksinkertainen.
Mä olen itsekin tänään puhunut viranomaisten kanssa, mutta kukaan ei halua puhua. Puhuttiin spesialisten kanssa myös satamassa. Ja ne ovat kertoneet myös, että voi olla se syy tai toinen, mutta julkisuudessa ei kukaan halua jakaa lausuntoa, koska komissio on muodostettu ja se istuu taas kello 6 koossa, mutta ei kukaan halua vaarantaa oman työpaikkan tai ehkä jopa jotakin muutakin, jos se heidän mielenpide eroaa vähän virallisesta. Kiitos Anders, ja me palaamme niihin tunnelmiin, mitä Tukholmassa on vielä tässä lähetyksen loppupuolella. Tuosta lähes 1000 aluksella olleesta ihmisestä pelastui runsaat 100, ja tietenkin pelastuneiden omaisille helpotus on aina suuri. Oliko sun omaisia tai tuttuja laivalla? Minulla oli vaimo, mutta minulla meni ihan hyvin ja minun vaimo ihan terveä. Soitti minulle pari minuuttia sitten. Hän Ruotsista. pelastui? Niin, hän pelastui. Miten hän pelastui? Mitä hän kertoi? Miten hän selvisi tilanteesta? No hän ei puhu näin tarkkaan, mutta kuitenkin ihan hyvin meni. Mitä hän kertoi? Hän kertoi, että kaikki ne meni niin ihan nopeasti, että ei mitään pystynyt niinku miettimään tai mitään. Että vain laivalta pois. Me menimme 2 kuukautta sitten naimisiin. Mitä hän kertoi? Missä hän oli silloin, kun laiva alkoi Hän oli niinku oman hytissä. Tai niinku on 7. kerroksella pian ylhäällä siellä. Miten hän selvisi sieltä ulos ja pelastui? No siellä on tämä oveta, mikä menee ulkoille sinne siellä parvekkeelle ja sieltä hän pelastui. Miten hyppäsikö hän mereen? Hyppäsi, kyllä. Ja miten hänet pelastettiin merestä? Sitten hän ei muista enää, että miten. Ei hän ei tarkkaan muista enää. Mistä hän soitti? Ruotsista, sairaalasta, mutta en tiedä niin tarkkaan mistä. Koska tämä viesti, että minun nainen on elossa, tämä on ihan kiva. Laivalla oli haverin sattuessa kaikkiaan 964 matkustajaa, heistä 870 uskotaan hukkuneen. Lähetykseemme mennessä merestä oli saatu pelastetuksi 126 ihmistä. Pelastuneet on kuljetettu yön ja aamun tunteina muun muassa Maarianhaminaan, Hankoon ja Turkuun. Nämä potilaat ovat pääosin muualta kuin Suomesta. Kuinka kauan heitä täällä Suomessa hoidetaan? Luonnollisesti heidän lääketieteellinen tilansa ratkaisee. Käsitykseni mukaan varmaankin suuri osa näistä nyt pelastuneista on hyvinkin pian sellaisessa kunnossa, että he fyysisesti voivat lähteä. Voisin mainita, että tällä hetkellä olen ollut yhteydessä Suomen Punaisen Ristin valmiusryhmään kriisipalvelun saamiseksi näille mahdollisesti henkisesti varmasti aika tavalla järkyttyneille henkilöille. Ja sen lisäksi Turun yliopistollisessa keskussairaalassa on psykiatriryhmä, joka jo tällä hetkellä tekee työtä näiden potilaiden kanssa. Myöhemmin on aikaisemmista kokemuksista saatu tietoja, että pelastustöihin osallistuvat joutuvat erittäin kovan psyykkisen paineen alaiseksi ja myös heidän huoltonsa vaatii sitten tällaista tukijärjestelmää. Mitä tällä hetkellä tiedetään pelastuneiden määrästä ja onko siellä mahdollisesti lisää pelastettavia vielä? Me olemme löytäneet tähän mennessä 100 henkilöä ja sen lisäksi 5 kuollutta ja kateissa on lähes 900. Eli määrä on kasvanut, kokonaismäärä miehistön ja matkustajien määrä on kasvanut lähes 100 sitten aamutietämään. No miten nuo pelastustyöt nyt jatkuvat? Pelastustyö jatkuu, että pintayksikköimme haravoimme tämän oletetun ajelehtimisalueen ja onnettomuusalueen 2 kertaan 100% peitolla. Ja samanaikaisesti haravoimme myöskin 10 helikopterilla aluetta, koko ajan on 10 helikopterialueella etsimässä ja niitä avustaa lentokone, joka osoittaa tarvittaessa maaleja helikopteria. Kuinka kauan pelastustyötä jatketaan? Me jatkamme tässä laajuudessa pimeän tulon asti ja sitten joudumme luultavasti vähentämään helikopterien määrää, koska pimeys tekee sitten jo näin ison määrän käyttämisen vaikeaksi. Pelastuneiden ja heidän Surullisen kuuluisa ja suomalaisille tuttu. Se on nimittäin liikennöinyt Turun ja Tukholman välillä sekä viimeksi ennen Estonia-lainille siirtymistä Merenkurkussa vuosina 1991 ja 1992. Kuinka hyvin te tunnette tuon uponneen Estonia-aluksen? No se oli meillä 2 vuotta täällä ja jonkun verran sen tunnen.
mutta kun ei nyt varsinaisesti laivalla ole töissä, niin en mä kaikkia pikkuseikkoja tunne. Oliko se hyvä alus? Kyllä se oli hyvä alus. Paras mitä tähän asti täällä on ollut ennen festivaalia. Estonia liikennöi merenkurkussa Vaasa King-nimisenä ja kokemukset siitä olivat siis myönteisiä. Aluksen merikelpoisuutta koeteltiin kovissakin tuulissa eikä sen ominaisuuksissa havaittu puutteita. Aluksen uppoamista pidetään Vaasassa täysin käsittämättömänä asiana. Onko Estonia sellainen laiva, että se on voinut turvallisesti purjehtia siinä merenkäynnissä? Kyllä ei tämä tuuli piti siihen vaikuttaa. Ja tämä sitten sen jälkeen, kun se täältäkin vietiin, niin sinne on evät laitettu, että se pitisi olla hyvässä kunnossa sitäkin varten. Eli tehty jotain tämmöisiä lisävarustuksia? Kyllä on tehty lisävarustuksia. Yhdeksi mahdolliseksi syyksi Estonia-aluksen onnettomuuteen on mainittu lastin siirtyminen. Kuinka hyvin lasti esimerkiksi näissä Vaasasta lähtevistä laivoissa kiinnitetään? Kyllä, se aina kiinnitetään, kun on syy siihen. Ja mikä se syy on? No syy on ensinnäkin myrskyvaroitus. Ja sitten pitää muistaa, että täällähän ei ole semmoista merenkäyntiä kuin mitä Itämerellä on. Se on aivan toista luokkaa täällä. Tässä näillä kettingillä niin kun kiinnitetään lasti. Ja tää nyt pannaan näihin koloihin reikiin. Ja sitten kiristysvatralla sitten kiristetään nää sitten paikalle. Ja vaikka rekka olisi kuinka raskaassa lastissa, niin se pysyy paikalla? Kyllä se pysyy hyvin kiinni. Mutta jos nyt laiva kallistuu 30 astetta, niin silloin se tietysti on. Mutta kyllä näillä vehkeillä pysyy paikalla. Ja näähän käytetään aina, kun on syytä siihen. No te seuraatte varmaan nyt Siljalainillakin tarkasti näitä selvityksiä, joita tämän Estonian onnettomuuden jälkeen tehdään. Kyllä, sehän on valitettava asia, että se pitää olla onnettomuus ennen kaikki seikkat tulee esille. Ja joka tämmöinen suuronnettomuus on tuonut lisää niin kuin määräyksiä, mitä pitää täyttää. Että se on tämmöinen kehitystyö tämä. Pelastustyöt öisellä myrskyävällä merellä ovat sujuneet hyvin, mutta kun tuollainen autolautta yhtäkkiä kaatuu, siinä ei helikoptereilla tilannetta pelasteta, arvioi Ilmavoimien pelastuskouluttaja. Autolautan uppoaminen Itämeren alueella on harjoitus- ja koulutustilanteissa otettu huomioon. Ääneen siitä ei ole juuri puhuttu. Ilmavoimien pelastuskouluttajan mukaan kaatunut autolautta kun on yksinkertaisesti surmanloukku. Se on todella surmanloukku. Nimittäin kun me matkustajana muistelemme lauttaa, niin sillähän tullaan sisään yhdestä ovesta siitä sivulta. Ja sen jälkeen kun laiva on merellä, lautta on merellä, niin ulos pääsee ainoastaan parilta yläkannelta muutamasta ovesta ihailemaan maisemia, mutta muuten se on aivan rautaseinäinen loukku, jossa on hyvin vahvat ikkunat, joista ei niistäkään läpi noin vaan mennä. Eli uiminen sieltä pois, niin se on melkoinen temppu. Niin jos Uumenissa ollaan, siellä voi olla satoja metriä matkaa ulko-ovelle. Miten pimeässä tiedetään, missä se on. Meillä on ilmaa keuhkoissa noin 2 minuutin rauhallista uimista varten ja sillä tehdään taivalta joku 50 metriä korkeintaan. No nyt helikopterit olivat tuon Eurooppa-lautan lisäksi ensimmäisenä paikalla. Kuinka hyvin tuo helikopterien käyttö tämmöisessä tilanteessa onnistuu? 2-piippunen asia tämä helikopteri tai 3-piippunen asia. Ne pystyy pelastamaan tehokkaasti varsin pienen henkilömäärän, joka on yhtä aikaa vedessä. Jos tässä olisi ollut 500 ihmistä yhtä aikaa meressä, lautoilla tai liivien varassa, niin ei mitkään helikopterit olisi pystynyt kuin murto-osaan siltikään pelastamaan hengissä, koska yhden vinssaus tuolta merestä voi viedä 3-4 minuuttia aikaa. Kun aallot nousevat omakotitaloa korkeammalle pimeässä, pitäisi ihminen saada vaijeriin kiinni ja yksi kerralla nostaa sieltä. Niin helikopterin kapasiteetti loppuu, niitä pitäisi olla enemmän kuin Amerikan armeijalla yhtä aikaa siellä ilmassa. Ja tästä päästään siihen, että toinen alus on tehokkain
jos ei ole noin pahat sääolosuhteet. Niin, eli se ei ole ihan sattumaa, että Suomen ja Ruotsin välillä nuo autolautat ajavat näköetäisyydellä. Ei, se on se vanha perinne, mistä me puhuimme aina, että katos kun ajetaan kilpaa Viikinki ja Silja ja milloin kumpikin on sitten rinnalla ja johdossa. Mutta tosiasiassa kyse on siitä, että varustamot turvallisuussyistä ajattavat alukset näköetäisyydellä toisistaan, että jos jommalle kummalle sattuu haveri, karille ajo, laivapalo tai muu tällainen, niin toinen alus on välittömästi siinä vieressä auttamassa. Eli autolauttaan on aina parempi pelastaa? Siitä pystytään laskemaan melkoinen määrä pelastusveneitä vesille. Myöskin tällaisia umpinaisia niin sanottuja wärtsiläveneitä, jotka voi vaikka palavassa meressä ajaa aika pitkään. Ja niillä pystytään toimimaan vaikeissa olosuhteissa. Mutta taas on tämä pimeys ja myrskyävä meri sitten ongelma. Mutta laivan kapasiteetti kaikkiaan yhtä aikaa pelastaa merestä on suurempi. No, tuossa on vielä yksi pullonkaula ollut tuo helikopterimiehistöjen väsyminen. Kuinka kauan jaksaa yksi pintasukeltaja työskennellä? Se on raakaa puuhaa siellä meressä, vaikka hänellä onkin hyvä eristyspuku päällä, niin tunti 2, jos siellä on oltu, niin varsin hyväkuntoinen kaveri alkaa siinä väsähtää ja sammahtaa. Että hänellä kuluu itsellään energiaa kyllä niin valtavat määrät. Päivän mittaan on esitetty monenlaisia arvioita aluksen uppoamisesta. Muun muassa on arveltu, että aluksen keulaportti ei ollut kunnolla kiinni. Lastin siirtymistä tai koneiden pysähtymistä ei kuitenkaan pidetä yksinomaisena uppoamisen syynä. Alukseen on varmaankin täytynyt tunkeutua vettä ennen tätä varsinaista tapahtumaa. Muuten tätä on vaikea selittää. Miten se vesi voi tulla sinne? Vesi voi tulla alukseen epätiiviiden keula- tai peräluukkujen kautta, tai sitten mahdollisesti niin jonkun muun aallokon aiheuttaman vaurion vuoksi. Miten ne voivat olla epätiiviitä? No, niiden tavoitteena, ja varmaan ne alun perin on tarkoitettu tiiviiksi, mutta ainahan on mahdollisuuksia, että tiivisteissä on vikaa, sulkeutuminen epätäydellistä tai sitten joku aluksessa liikkuva esine tässä tilanteessa tai joskus aikaisemmin on kolhinut näitä luukkuja. Onko se vesi tullut kenties nopeasti vai hitaasti? Mä kuvittelin, että se on varmaan tullut suhteellisen hitaasti ja varkain, ja eikä sitä ole sitten huomattu. Ja sillä tuskin tässä kovin suurta aukkoa on, mutta vasta aallokossa niin on tietysti se mahdollisuus, että tämä veden paine hiljakseen pumppaa jostain tämmöisestä raosta sitten sieltä keulasta käsin esimerkiksi vettä tänne autokannelle, ja jossa se pääsee leviämään sitten hyvin vapaasti tämän tyyppisessä aluksessa niin kaikkialle alukseen ja huonontamaan sen vakavuutta, joka on suunniteltu sellaiseksi, että se vaurioituneen aluksen kyllä pitää pinnalla, jos 1 tai 2 vesitiivistä osastoa, jotka sijaitsevat tämän varsinaisen autokannen alla, niin jos ne on vaurioituneet ja täyttyneet vedellä. Mutta jos vesi pääsee leviämään pitemmälle alukseen, niin silloin aluksen ei ole mahdollista pysyä pystyssä, vaan tämä vapaa nestepinta sitten siellä muodostuu niin suureksi, että se vakavuus häviää jossain vaiheessa. Miten nopeasti tämänkaltainen laiva uppoaa? No, aluksen kaatuminenhan on siitä erikoinen ilmiö, että se tapahtuu erittäin nopeasti silloin, jos vesi pääsee täysin vapaasti tunkeutumaan alukseen. Esimerkiksi tämmöisissä törmäystapauksissa monesti niin on käynyt niin, että se on ihan sekunneista kiinni, mutta jos, niin kuin tässä varmaankin on tilanne ollut, niin aukkot on kuitenkin ollut suhteellisen pieniä ja vesi pikkuhiljaa tunkeutuu sinne, niin silloin se tietysti voi vaihdella muutamasta minuutista muutamaan 10 minuuttiin. Kauanko pystyy olemaan hengissä, jos jää hyttiin ja ilmaa, eikä tule vettä? No kyllä kai. Siellä on mahdollista sitten sentään useita tunteja tulla toimeen, jos joku tämmöinen ilmakello jää ja tämän fysiologisesti on mahdollista kestää tämä noin 8
ilmakehän paine, mikä tämmöisessä 80 metrin syvyydessä sitten on. Luulisin, että sen kyllä periaatteessa voi kestää. Näiden asiantuntijoiden lisäksi olemme pitkin päivää yrittäneet tavoitella vastuunkantajia. Virolainen laivayhtiö oli tänään täysin haluton kommentoimaan tapahtumia. Tuli 10 tagasi. Ära siis ma tõesti väga vabandan, me leppisime kokku, et noh, on olemas ametlikud väljateated, on tarvis tööd teha, te segate tööd. Tähän suuronnettomuuteen tuskin löytyy ketään yksittäistä syyllistä, mutta ainakin suomalaiset merimiehet epäilevät virolaisten virkaveljiensä ammattitaitoa. Saimme juuri hetki sitten valmiiksi alueluottamusmies Timo Raunion haastattelun. No jos näin on ollut, että keulaportti on ollut auki tai se ei ole ollut kunnolla kiinni, niin eikö ole tapahtunut hirvittävä virhe? Kyllä. Se on suuri virhe, jos lähdetään auki, portit auki. Hollannissa se kaatui muutamassa sekunnissa. Kuinka tällaista voi tapahtua? Siinä on inhimillinen tekijä mukana. Laiminlyödään tarkastuksia. Voisiko Suomessa tapahtua suomalaisessa aluksessa tällaista? Ei tänä päivänä. No missä on se ero virolaisessa aluksessa tapahtuu? Meillä koulutus ja esimiehet ja henkilökunta toimii turvallismääräysten mukaisesti. Se on koko ajan kovennettu tätä turvallisuusmääräystä. Toimin itse sähkömiehenä osa-ajan laivalla. Ja kyllä kippari on ilmoittanut, että siinä ei merkkilampu vala, että katso mikä on syy. Onko se tekninen syy, mutta se on korjattava ennen laivan lähtöä. Onko virolaisen miehistön ammattitaidossa tai työmoraalissa puutteita? Vaikuttaa hiukan, että työmoraali on hiukan alhainen. Muutoinkin kuin tämän tapahtuman perusteella? No, kuuluu myös unionin hallitukseen ja meillä on siellä huonoja kokemuksia tästä Viron merimiesporukasta. Ja unioni on yhtenä ammattiliittona vaatinut ITF-julistamisen, sen julistamista mukavuuslipuksi. Suomesta Tallinnaan liikennöivien varustamoiden, samoin kuin Ruotsin lauttojen matkoja peruutettiin tänään jonkin verran. Varustamot kuitenkin korostavat laivamatkailun turvallisuutta, erityisesti sitä, että pelastustoimia harjoitellaan viikoittain ja laivat tarkastetaan ja katsastetaan säännöllisesti. Helsingin ja Tallinnan väliä liikennöivät Tallink-varustamon laivat lähtivät aamuvuoroilleen aivan normaalisti, joskin 10% matkansa varanneista päätti jäädä Estonian haverin takia maihin. Tallinkin toimitusjohtajan on vaikea uskoa, että Estonian onnettomuus voisi johtua osittain auki olevasta keulaportista. Mä sanoisin, että näin ei voi olla. Kieltä siinä on mekanismit, joilla se valvotaan ja jopa kapteeni, joka on brykkalla eli sillalla, eli ole siellä autokannella, pystyy valvomaan, että tämä on suljettu. Ja jos näin on tapahtunut, niin silloin se on kyllä huolimattomuutta ja törkeätä huolimattomuutta. En usko tähän. Keulaporttien sulkemisen suhteen on ollut jo pitkään tiukat määräykset. No ajoportista on selvät määräykset, että alussa ei voi lähteä liikkeelle ennen kuin sen ulkopuolinen kiinnitys ja sisäpuolinen kiinnitys on varmistettu, että se on lukittu. Ja se ei tapahdu pelkästään sillä tavalla, että luotetaan tämmöisiin lamppuihin tai ilmoitusvälineisiin, että näin on tehty, vaan se fyysisesti tarkistetaan. Sekä sitten on tämä kameravalvonta, joka on kapteenille sillalle. Eli hän pystyy koko ajan kameralla katsomaan, että asia on kunnossa. Tallinkin henkilökuntaa Estonian matkustajien ja miehistön kohtalo järkytti. Meidän miehistöstämme suuri osa on, kaikki on virolaisia ja he ovat käyneet samat koulut, ovat vanhoja työtovereita eli tuntevat. Ja, kyllähän se jokaiselle, jonka ystävä ja tuttava poistuu ja joutuu tämmöiseen onnettomuuteen, niin se on kova paikka. Varustamoissa pelätään laivamatkailun myynnin laskevan, mutta yritetään samalla korostaa matkojen turvallisuutta. Se on selvää, että se tulee vaikuttamaan lähipäivien aikana jossain määrin matkustajien lähtöön. Miten pitkään uskotte, että tämä onnettomuus vaikuttaa matkustamiseen Itämerellä?
No, kysymys on tietysti aika paljon siitä, että minkälaisia selvityksiä tulee, mitkä on ne syyt. Jos on täysin ulkopuolinen syy, jollei miehistö, laivan tekniikka ja laivan rungot sun muut pysty tekemään, niin silloin se aika on lyhempi. Mutta jos on sitten taas yhteen onnettomien asioiden yhteen sattumaan, niin silloin tietysti se vaikutus voi olla pitempi. Sillä tulee olemaan vaikutusta ja merkittävä vaikutus laivaliikenteeseen. Mutta itse uskon kuitenkin, että laivaliikenne jatkuu, elämä jatkuu ja laivaliikenne on kuitenkin kokonaisuudessaan turvallista liikennöimistä. Haveri on tänään ollut varmasti Saaristomerellä Yyttöön edustalla. Aluksesta ehdittiin lähettää hätäsanoma, pian radioyhteys katkesi ja alus upposi. Estonia makaa pohjassa 80 metrin syvyydessä. Säämerellä oli yöllä erittäin huono, tuuli myrskysi ajoittain jopa 25 metrin sekuntinopeudella. Merestä pelastetut kärsivät alilämmöstä, ruhjeista ja murtumista. Heitä on kuljetettu Yyttööhön, Turkuun, Maarianhaminaan, Hankoon ja Tammisaareen. Toimittajamme haastatteli merestä poimittua ruotsin suomalaista miestä Tammisaaren aluesairaalassa. Ruotsin kansalainen Vilho Itäranta on yksi, joka pelastui kylmästä ja myrskyisestä merestä. Itäranta oli 6. kannella, kun onnettomuus tapahtui. No mä näin, kun pöytä kaatui ja vatkilaukku kaatui ja kaikki. Ja mä huusin kaverille, että nopeasti ulos. Ei ole mitään muuta mahdollisuutta. Mä lähdin juoksemaan mut kaverista. Mä en tiedä, mikä kaveri hei. Ja se oli niin paljon kallella silloin, kun me päästiin tämä käytävän päähän. Ja me piti mennä toiselle puolelle paattiin. Se puoli mikä korkeammat. Siinä oli siinä monta uupuisia matkalle jo. Sitten ensimmäinen aalto löi takaisin mun päin paattiin tai laivaa. Siihen mä sain takaraivoa aika tällin ja selkään jotakin. Mutta sitten oli se ikävin siihen kumiveneeseen nousu, koska se on korkea. Ja yksi tyttö otti mun käteeni kiinni. Ja piti aika pitkä, mutta tyttö ei voinut auttaa mitään, koska minusta roikkui vielä 2 tai 3 henkilöä. Jopa ottivat suusta kiipanikissa. Ja pani käden suulla. Sitten oli yksi mies, veti mun sinne. Kuinka nopeasti se itse laiva upposi niin, että sitä ei enää näkynyt? Olisikohan 15 minuuttia ollut. 20. Entä teidän kaverit? Onko heistä? En tiedä. Ja sitten mä luulen, että meitä oli 6 henkeä siinä. Tässä me pelastusveneensä. Yksi menehtyi luultavasti heti. Aika pieni ajon jälkeen. Sitten yksi tyttö, tämä tyttö, mikä piti myykärästäni kiinni, se kuoli. Noin tuntia ennen pelastusta. Onnettomuuden uhreista suurin osa, 500, oli siis ruotsalaisia ja heistä suuri osa ruotsin suomalaisia. Virolaisia oli onnettomuusaluksessa miehistön mukaan luettuna 350. Ruotsissa homaisia varten on perustettu kriisikeskus Tukholman laivaterminaaliin. Tänä hommikko oli 8. Räätyteille oma rahvapuolella ja palusin, että Iistiliput oliks puolessa mastissa. Tänä yössä toimus Läänemeren kõige aegade, kõige rahuaegade, kõige suurem, kõige ohvriterikam laevaõnnetus. Põhjaks reisilaev Estonia. Ma tahaksin tänada meest, keda ma ei ole kunagi kohanud, kelle nimi on Ilka Kärbele ja kes kell 1.24 võttis Turus vastu ühe hädakutsungi Estonialt. Esimese ja viimase.